tervehdys. Viime lauantaina eli lokakuun 4. päivä juoksin Vantaan maratonin. Mennyt kesä on ollut vaikea juoksun kannalta. Lenkkivauhdit ovat olleet hitaita ja en jaksanut juosta pitkiä lenkkejä. Mutta sitten tuossa elokuussa ryhdistäädyin ja aloin tekemään yli 20-vuotiaita. Se maraton nyt ajattelin, että lähden juoksemaan hitaasti ja juoksen vaan maaliin, mutta aika vaikea siitä näinkin tuli. Sykkeet oli katossa ja maaliin pääsin ajassa 5 tuntia 22 minuuttia ihan viimeisten joukossa. Jo lähdössä huomasin, että valtaosa siellä juoksee paljon kovempaa kuin minä. Ja siinä sitten tuntui, että aika yksinäinen päivä tulee juosten siellä. Mutta kyllä siellä sitten tuli kierroksella ohittajia ja muiden matkojen juoksijoiden ohittajia mukaan reitille. Rankkaa oli, mutta maaliin päästiin. Mitään ihmeempiä vaurioita ei matkalla tullut. Yksi varpaan kynsi otti osumaan ja se taitaa vähitellen irrota sitten. Niin tässä tulee nyt jonkin aikaa juoksutaukoa. Ja taukoakaan ei olisi muutenkin hyvä pitää näin rankan suorituksen jälkeen. Eipä tässä pari viikkoa varmaan muuta kuin kevyitä kauppakävelyitä ja satunnaista pyöräilyä. Mutta sitten voisi taas vähitellen aloittaa sen juoksemisen harjoittelun. Tällä kertaa entistä enemmän malttia mukana ja ahnehtimatta eteenpäin. Ihan peruskestävyyden painottaen ja muutama kehittävämpi harjoitus viikossa. Eipä tässä juoksun suhteen ihmeempiä tavoitteita tällä hetkellä ole, kun kunto on mikä on. Ja tavoitteena on tietenkin sitä kuntoa parantaa roimasti. Saa nähdä miten siinä sitten käy, että jatkuuko alamäki vai saanko käännettyä kunnon nousuun. Tämä oli nyt tällainen video tällä kertaa. Se on moi.